Morjens! Tänään on juhlalähetyksen aika. Sillä syntymäpäivien juhlia taas vietetään ja tällä kertaa täysi-ikäisyyden alhoon ja satamaan purjehtii kummityttöni Venla tänään viikonlopun aikana. Sain tuohon tieteispuhelimeeni viestin, että lähetys on noudettu ja lähetinkin hänelle sellaisen paketin tätä juhlatilaisuutta varten, jonne laitoin muun muassa tällaisia rusinoita, koska niistä saa ihan hyvää energiaa. Ne ovat terveellisempiä kuin karamellit. Ja sitten jos joku kitisee, niin voi tarjota rusinaa ja sanoa, että älä itke ruma lapsi, ota rusina. Sitten laitoin sinne ison suklaakanan ja laastareita, jos tulee pipi. Ja sitten siellä on myös sardiineita, jos huikopala fiilis iskee juhlinnan tuoksinnassa, sekä kuppinuudeli. Kyllä niillä pitäisi nyt yksi setti selvitä. Mutta päätuotteena siellä on viekoitteleva nuorelle yksilölle sopiva Pople, joka on tämmöinen mansikka jäätelö, likööri tai mikä nyt on. Tämä on erityisesti varmasti nuoren naishenkilön makuun. Ei pidä yleistää, mutta olettaisi. Tunnen häntä kuitenkin sen verran jo. Paljon on vettä virrannut 18 vuoden aikana ja odottaminen on nyt sitten päätöksessään. Nyt on se aika ottaa vastuuta tekemisistään ja sen semmoista. Mutta itse asia. Pysähdyin Alkossa ja mietin, että mitä hakisin sieltä, ja löytyi tämä viekoitteleva hinta tässäkin, 13,49. Ei ihan kustannustehokkain, koska tässä on 15% alkoholia ja 0,5 litraa tavaraa, mutta on tämmönen hempeä pullo. On äitellä. Semmoinen keinotekoinen mansikka tuoksuu oikein hyvin siinä. Ja kun oikein sellainen niin kuin ryystää, niin saa sieltä raikkaan etanolin tuoksunkin. Kyllä. Hetken jo pelästyin, että mikä juttu. Joka kutittaa enää. No niin. Siinä on vähän semmoinen mansikka penisiliinin tuoksu. Tää lupaa jo tosi hyvää, koska sehän se herkku on, jos jokin. Joo. Väriltään näyttää olevan tommonen ihana vaaleanpunainen maitotuote. Mites se maku? Totutusti alkon lämpöisenä. Ei kannata tätä sen enempää jäähdytellä, siihen menee vaan energiaa. Kaadetaan kurkkuun runsaasti. Noniin. Heti ensi kosketus on todella makea. Mukavan kermainen ja paksu tuote. Mansikan maku jää pikkasen sillain niin kuin vaillinaiseksi. Näyttää, että Baileys, johon on laitettu ihan himpun verran mansikkaa mukaan. Ei juuri lainkaan. Mutta raikas hyvä etanolin maku. Se on tässä tuotteessa ja siitä pisteet ehdottomasti. Joo, kyllä. Menee kurkusta alas helposti ja tulee varmasti sieltä myös ylös tosi helposti. On sinänsä mukava oksentaa, koska ei maistu pahalle. Maistuu makoisalle. Huulissa jo tuntuu sokeri. Sokeriakin on jonkin verran. Ei tämä nyt niin huono ole. Ajattelin jotenkin niin kuin äitelämpää.
Mutta semmoinen mansikkapirtelö, johon on laitettu viinaa. Näinhän se menee. Älkää möksöttäkö, jos ette ole enää 18. Aikansa kutakin, sanoi mummo, kun muniaan nuoli. Kyllä se 18 ihan hyvä ikä oli, mutta on niitä muitakin hyviä ikiä. Ja niille, jotka eivät vielä ole 18, niin kasvakaa 18-vuotiaaksi. Kyllä se siitä sitten helpottaa. Oikein hyviä syntymäpäiväjuhlia kummitytölle sinne ja nätisti sitten. Ja hyvää viikonloppua myös kaikille muille. Älkää olko kallella kypärin. Noniin. Mennään tästä nyt sitten. Minä lähden nyt nässylle vaikka paneen. Noniin. Hei hei!